saman tavalla puomien yli ja sitten taipumaan. Ja nyt kun hevoset on lämmennyt jonkun verran, niin te voitte hyvin vaikka istua alas silloin, kun te lähdette taivuttamaan niitä. Ja Daniela, kun sä tuut puomin lähelle, niin ajattele, että se ei saa vetää nenää liian alas. Että tavallaan niin kuin koulutat sitä siihen työskentelyperäänantoon, mitä sulla on ennen esteitä. Ja taas nyrkki pystyy heidin. No niin, ja sitten pohkeet töihin. Olet vähän sitten taivuttamaan ja vaikuttaa. Heti vaan teet vaikka vasemmalle. Ja Heidi motivoi tätä kaveria koko ajan liikkeelle, että se ei mene niin yksitahtista laukkaa. Laukkaa pari askelta eteen. Pidennä vähän laukkaa. Pidennä. Nelitahtikone, niin se. Sitten sä vähän lyhennät. Ja sitten taas pidennät. Sitä saa sen vähän paremmin hereille. Ja Kati vaan just, että pääsit vähän lähemmän puomea, että se ei vedä itseään liian pitkäksi. Sitä kautta vaihan laukkaa puomien päällä. Niin. No, oikein hyvä. Ette jännity liikaa käsistä. No, yritä pitää vähän parempi etäisyys, että se ei tule liian lähelle. Kato istut vähän kevyempi istunta. Käytä se laukkaa vähän enemmän. No, siis suora hevonen. Ja sit odotaan. Ja viimeinen askelhan valuu vähän liian lyhyeksi, eikö niin? Et siinä yrität keskittyä, että saat vähän enemmän tilaa sille hevosille. Että tuli liian pitki laskeleet siihen tehtävään. Oikein hyvä asento. Lassi, se on niin, tuntee nimensäkin. Kun tuossa luki, että Lassi. Joo, on se Assi. Miten se nyt oli? Katsokko siellä, kun Asmu menee siinä, tuossa menee Asmu. Jotta vertaat edelliseen kertaan. Ja liikku taas vähän paremmin heitä takaa. Just, että se ei ole liian tyhjänä. Joo. Käsi hiljaa. Ja taas käytä sitä sen laukkaan. Joo. Oikein hyvä rytmi. Ja siellä voit olla just vähän kevyemmän istuna, se liikuttaa sitä. Joo. Ja muistat nyt, että sun pitää joka tapauksessa päästä vähän odottamaan. Ja odotan. Nyt käytä laukkaa. Kato estettä. Käytä laukkaa, ettei tuli ja hidas niin kaarteita. Joo, hartiat ylös. Ulkoavut, sitä käsi pehmeä ja hartiat ylös. Hyvä. Käytä sitä laukkaa. Ulkoavut, käsi rauhassa ja hartiat ylös. Hyvä. Paino kanta päälle. Ulkoavut ja hartiat ylös. Hyvä. Oikein hyvä. Kanta päällä ja pidä sen suorana. Okei.